Okei, hei. No mä olin Doka, mellari Peteka. Pidettiin pydes mellari Meteka. Vuos oli 93, vitu kova gangsta. Kun me päällä jengi liigas tekna, me oltiin vähän pidemmällä. Digaltiin vitusti losi gangsta jätki. Kato joka jätkä niissä kantaa vittu gätti. Ja yhdessäkin biisissä ne kyttei pataa mätti. Ja verissään ne katua ja makaamaan jätti. No me Peteka ajateltiin kääntää sit joku. Melkein samat ja meillä käveli joku joku. Pete Dokas blindat tyhjäks, mä nappasin kakkos nelosi. Et jos se rupes frontaan, niin mä voisin telos se. Me lähettiin sit seuraan sitä piruparkaa. Pysyttiin lähelle, ettei se pelle ehtis karkaa. Sit se ukko kääntyi syrjään jollakin vitu sivutielle. Mentiin perään kato, sehän sopi meille. Pete sanoi ajalle hei ja löi sitä blindaa naama. Pullo meni paskaks, ukko alkoi huutaa. Pani kädet kasvoin, sormien välis vaan ollut blode. Pete huus, niin mä tein jotain ihan vitu nopee. Mä olin ihan studiksessa, mä lyin sitä lankun päähän. Huuto katkes kun seinään, kun se naama asui jäähän. Se makas liikkumatta, mä oon värjäyty verestä. Mä tutkin sen taskut samaan kuin Pete vahti vieressä. Napattiin sen lompsa, lähti vitu nopee haneen. Mentiin kudiu, ne massit litti panee. Ja fläpät tää lappu, joita ei ees jaksanut vitu lukee. Ja massi lompsas oli ottaa 15 vitu hugee. No lähettiin stalametiksen snagarille bostaa. Saalis rahaa, pysty just tjäkään lihikset ostaa. Se vaan vittu ollu se yhden vitu lihiksen arvosta. Mä löysin kolmen lapsen valokuvat siitä lompa kostaa.